Mielenkiintoinen kaveri varmasti, siis mielenkiintoinen kaveri sikäli, että hänkin on pitkästi päälle 80 ladannut jo tällä kaudella. Andrian Mardare ja siinä hänen heittonsa. Ja nyt tulee sitten päälle 80 metrinen sipaisu. Tähän mennessä 79.48 hän on parhaallaan heittänyt. Siitä lähti se, mutta 27 metrin sekunnin nopeudella toi keihän sopivaan vähän rotti 30 asteen kulmaan, niin päädyttiin yli 80 metriä. Että hyvin tuolla niin kuin korostamalla tullaan, niin kuin, että kuinka pidetään hartialinja keihään kanssa samaan suuntaan tuohon heittoon. GS-kilpailu, jossa heittovuoroon tulee saksalaistähti, joka tällä kertaa on sitten ainoa saksalaistähti tässä kilpailussa. 85-61 toiselta heittokierrokselta ja sitten Vadlejch, joka joutaa kilpailua, seuraa myöskin rinnalla. Nyt lähtee sitten komean näköinen kaari myöskin Röhleriltä ja nyt tulee pitkä heitto ja tulee sarjan pisin heitto tällä neljännellä heittokierroksella. 88-36 pysyy kärjessä, mutta 87-28. Pikkusen siinä tuki alkaa avautua vasemmalle, mistä johtuu sitten taas automaattisesti vastaliikkeellä se, että veto lähtee vähän tuolta pikkusen sivusta. Että siinä olisi ehkä semmoinen, että paremmin pääsisi tuolta suoraa tukea vasten, niin vektoreita, puhdasta fysiikkaa ja näin, mutta tämmöiselläkin heitolla kuitenkin, niin 87, niin sitä kun saa niin vähän nimi muisti. Ehdottomasti juuri näin. Sitten Thomas Röhler. Ja nyt ollaan keihäneitto paikalla. Ensimmäinen avaus kutittelu oli sellainen 80 metrinen. Nyt tulee sitten oikein niin sanotusti reipas 80 metrinen. Niin päästään pikkuhiljaa tähän keihäneittoon oikein todella käsiksi. 80-93. Nyt tulee sitten 85-61. No niin, vähän tuommoista suomalaista heittäytymistä tuohon heiton perään. Mutta kyllähän toi vetovaihe edelleen toimii siinä, että en ihan nähnyt tuota hidastusta, mutta kyllä se täytyy olla kuitenkin. No okei, siinä pikkusen kärki karkas, että olisiko siinä justiinsa vetovaiheessa ollut pieni semmoinen, että olisiko lantio lähtenyt pikkusen aikaisemmin kiertämään, mutta tuntui pyörimään sillä lailla yli, että ehkä se lantion kiertoliike ei pysähtynyt sitten, ja sitten usein sitä saattaa seurata tätä, että väline vähän karkaa. Viime kesän MM2, Jakub Vadlejch, tsekki, ja hän seuraavana heittovuorossa. Ensimmäinen heitto oli yliastuttu, mutta kuten sanottu, eväät hirmuheittoihin on olemassa omat. Leiritulokset ovat leirituloksia, mutta nyt lähtee kyllä vihainen kiskas, lähtee korkealle ja lähtee pitkälle. Ja tsekki yleisö pääsee ulvomaan. Se on sellainen 88 metrin laaki toisella kierroksella. Siinä näkyy, hän on viime vuosina varmistunut heittäjänä, hänestä on tullut loistavasti, että tyläsellä liikkuvuus on kohdillaan ja sitten päästään niihin justiinsa niin nivelten ääriliikkeisiin, missä passiivista elastista voimaa voidaan sitä hyödyntää, niin hyvä liikkuvuus, passiivinen elastinen voima, loistava tekniikka, niin liikki 89 metrin uidaan jo tässä vaiheessa kilpailu. Kyllä, ja nyt sitten tietysti kun olemme tässä aina luvanneet vähän peilata tuota EMT.